Indians Classic-peli päättyi juuri ja tuloksena siitä 80 voitto teille. Millä mielin sä oot nyt pelin jälkeen? No ihan hyvä, että saatiin väännettyä toi voitto tosta pelistä. Että varsinkin ottelun alkuun tai toi lähtö, että eka erä oli aika kauheeta. Sitten pieniä muutoksia ja ehkä saatiin sitä kautta jengi hereille. Tokassa erässä rupesi jo paranemaan ja mun mielestä kolmas erä niin oli jo sitten ihan meidän peli. Joo. Tässä oli taas selvästi nähtävissä tässäkin pelissä, että vastustaja rankasi teitä myös muutaman kerran jäähyillä. Miten ne vältetään tulevaisuudessa nämä tilanteet niin, että näistä jäähyistä ei synny maaleja vastustajalle? No, kyllähän se aika paljon on hermokontrolli-asia ja se, että siellä ei aina sen tuntee viedä niin älyttömästi, että tulee niitä tyhmiä mailaanlyöntejä ja tällaisia turhia jäähyjä. Mutta mä veikkaan, että kun ollaan lähempänä kevättä, niin tää homma rupeaa kaikille homma rupeaa olemaan sit siinä kohtaa silleen parempi. Joo. Mihin sun mielestä tänään tää peli ratkesi? No mun mielestä sit kuitenkin tuossa loppuvaiheella niin pystyttiin pelaamaan fiksummin. Ja eikä se nyt vielä mikään huippusuoritus ollut, mutta kuitenkin pystyttiin sen verran olemaan parempi kuin kaveri, että saatiin väännettyä noin 2 pistettä. Joo. Toiseen erään te teitte hieman ketjumuutoksia. Miten ne vaikutti sitten peliin? No kyllä se varmaan herätti joukkueen ainakin siinä kohtaa, että lyötiin siitä muutamaa ja villaa ja otettiin penkiltä uutta kaveria sisään. Niin kyllä se varmaan herätteli ainakin kaikki. Joo. No mitä ohjeita valmennus antoi teille tuossa ekalla erätauolla, kun se tosiaan näytti hieman hankalalta se teidän ekan erän peli? Ei mitään, tuli koppi ja sanoi, että uudet kentälliset ja sen jälkeen lähti kopista pois, että puhukaa keskenään hommat halki, että sille. Joo. Teidän kenttä, vaikka te ette tehnyt maaleja tänään, niin pelasitte hyvin ja tasapainoisesti ja saitte jopa monta kertaa aikaa sellaista hyvää pöhinää. Miten sä arvioisit teidän peliä? No joo, siis me ollaan nyt tuossa mietittykin noiden äijien kanssa, että pelataan yksinkertaisesti ja nyt se rupeaa toimiin silleen, että ollaan harjoiteltu silleen, että pelataan yksinkertaisesti ja nyt se mun mielestä oli siihen yksinkertaisuuteen aika paljon se perustuu. Joo, no miten tyytyväinen sä oot oman peliin? Oli kyllä ihan hyvä peli. Ihan kiva päästä vääntämään tälleen, vaikka oli peli aika aikaisin. Niin. Joo. No tiistaina teidän vieraaksi tulee Tampereelle toinen espoolaisjoukkue Oilers. Miten tämä peli auttoi teitä valmistautumiseen siihen peliin? No ehkä tietty saatiin taas pienen tauon jälkeen peli ja sehän tulee aika nopeasti kuitenkin se seuraavakin peli. Niin mä veikkaan, että siinä vielä pitää pelata paljon paremmin, että siellä tulee kuitenkin mun mielestä laadukkaampi jengi vastaan, että varmasti fyysisempi joukkue. Että varmaan toi tuossa kun Indiansillakin on isoja kavereita, niin toi fyysinen puoli ehkä. Niin saatiin siitä jotain hyviä juttuja mukaan seuraavaan peliin. Hyvä. Kiitos paljon Valtteri Viitanen tästä haastattelua ja tsemppiä tiistain koitoksesta. Yes, kiitos.